Moro. Huomenta. Kello on jotain 8:30. Tiistai. Aamu. Joo, tiistai. Joo, mulla on tänne ja huomenna ollut hammaslääkäriajat 12:30. Ja tietenkin töitä olisi ollut, mutta mä oon nyt sairaana tässä, niin kävin hakkeen sairaslomaa. Tää päivä olisi vielä ja saa nähdä, pitääkö hakea huomenna lisää, kun ei tunnu lähtevän tää mutta tää nyt, en mä tiedä, tuntuu, että tää on nyt pahentunut, että olisikohan tää niinku menossa nyt ohi jotain peruslunssaa, vilustumisnuhaa, meininkiä, mut aika kauhea olo kumminkin. Joo, sit tossa kun mulla on toi tommonen hieno apua aivastuttaa. En mä nyt voi kesken video aivastaa. Niin tämmönen Soda Stream. Ja sit mulla ei tosiaan nyt oo muuta kuin toi happopullo, niin sitten ei oo mitään makuaineita, niin sitten mä mietin tossa, että mitä mä voisin käyttää makuaineena siinä. Niin sitten mähän muistin, mä oon aikaisemminkin jo kokeillut, niin mulla on tämmönen banaaniaromi. Tää on hyvin taas näkyy, mutta niin tää on ihan tuolta, muistaakseni City Marketista ostettu tämmönen ihan joku perus elintarvikearomi. Niin tätä kun mä laitoin 0,5 litran tuoppiin, laitoin teelusikallisen sitten tätä Soda Stream vettä ja sitten sokeria mä laitoin silloin, niin siitä tuli saman makusta mitä on tuolla jossain halpahalleissa ja muualla myyään semmosia banaanilimuukoita, niin ihan sen makusta, aika semmoista teollista sokerivelliähän se on, mut siis tosiaan jos ei muuta oo ja tekee mieli sitä, niin voi tehdä itse. Harva sitä tykkää, Terhi ei ainakaan tykään. Sitten mikähän karvasmanteli aromi oli kans mulla, mutta tää on aivan liian tuju, tää jo itse haju tässä. En edes uskalla koittaa. No sit mulla on tämmönen tommonen tee, mutta toi pelkkä haju oli jo niin voimakas ja se on alkanut ällättää mua jo, että sitä mä en kans laita sen takia. Mikähän tässä, kun tässä on toi varmaan piparminttuja. Kaikkia muita minttuja, niin ne tekee tästä vähän ällöttävän, vähän semmonen tummelimainen tuoksu ainakin. Ainakin en tiedä, harva varmaan tietää, mikä se olisi, niinku eukalyptus tai tämmönen varmaan se haju sitten. No, joka tapauksessa joo. Sit laitoin toista teetä, tämmönen. En edes tiedä, mistä tää on ostettu ja muuta, kun saatiin lahjaksi, mutta tätä teetä. Oottakapas, mä tyhjennän. Noin. Sitten otetaan 2
lusikallista. Pieneen määrään vettä. Mä veikkaan, että tuo mikä on tuolla pohjalla, niin toi on sokeria. Että tässä on niinku sokerit valmiina, sitä ei tarvi itellä erikseen laittaa. Tosiaan tää on tämmöstä jauhemaista. Tää niinku liukeaa tänne veteen. Ihan jees. Ehkä vähän jotenkin tulee mieleen joku joku vippi, tämmönen tuore mehu, tämmönen omenavuoren mehu ehkä, en tiedä. Joo, mutta tässä on tosiaan vähän happoja, mutta aika vähän jää happoja ton jälkeen, kun se tulee kiehuun tai tolleen, no kumminkin. Joo, se on ihan jees. Sitten tuli mieleen tämmönen, että laittaisi tätä ja tietenkin tätä ja sitten laittaisi sokeria. Niin. Mä en ole vielä saanut annostusta kohdalleen. Mä pistin ensin 5 tippaa, ei maistunut millekään. Sitten pistin 10 tippaa, oli vähän mieto. Mut sit laitoin vahingossa lorauksen, niin sit se meni vähän semmoiksi liian makuisaksi. Ja toi ehkä pelkkä sitruuna ei oo ehkä niin hyvääkään. Mietin vaan, että saisko tosta niinku, tosta sais varmaan aika lähelle jonku 7-up-tyylisen, jos osais tehdä. Mut en mä tiedä. Noi ei nyt oikein toiminut. Ihmeellinen kävelytyyli oli tuolla miehellä, vaan mitähän se oikein kikkaili. Hups. Ja nyt se näppäli. Hehe. Joo, mut semmosia. Varmaan aika helppo olisi tehdä myös appelsiinin makuinen virvoitusjuoma. Tää on vesi, sokeri, appelsiini, mehu, hiilidioksidi, sitten vitusti lisäaineita, makeutusaineita, aromeita, värejä. Niin. Voisin oikeastaan väittää, että on järkevämpi hommata SodaStream. Näin. Ja ei ehkä kannata ostaa niitä perusmakuainepulloja. No nyt meidän ei ole tyhjänäkään täällä yhtään, mutta kun niin. Ne on vähän turhia, ne maksaa 8 euroa. Se on pikkupurkki. Sitten se on, mä oon päätynyt siihen, että on periaatteessa se on sokerivettä, koska se on semmoista aika litkua. Tai se ei litkua, vaan siis semmoista tahmeaa. Eli se on sokerivettä, johon on sekoitettu jotain perusmakuainetta. Ihan tämmösiä näitä, mitä mullakin tossa oli. Ja sama elintarvikemaku, mitä sähkötupakessa esimerkiksi. Eli elintarvikemakua ja sokerivettä. Ja sit kaikkia lisäaineita vitusti. Niin. Kannattaa melkein mieluummin hommata ite vaan toi aromi ja tehdä ite se sokerivesi ja SodaStreamilla sitten hapottaa. Eli näin. Pitää tehdä varmaan enemmän itelläkin vielä kaikkia testailuja ja kertoa niistä, niin jos siitä saisi joku muukin jotain iloa irti. Mut semmoista, semmosia pieniä juttuja tälle aamulle ja
mä jatkan jotain tekemistä tässä. Koitan tervehtyä vaikka. Palataan taas. Moro. Tuf tuf. Sanoiko umppakameralle? Tuf tuf.